myöskin toteuttamaan. Katsotaanpa mikä on pelivalinta. Se on kiertopeli ja se pelataan sinne numerolle 20, joka murtautuu läpi turkulaispuolustukseen ja tekee ottelun avaus touchdownin. Miina Laukkanen. Nyt laitahyökkäjät molemmin puolihyökkäysmuodostelmaa. Pallo sinne Karhun kainaloon ja Karhu murtautuu komeasti maalialueelle. Tuomariston kädet nousevat pystyyn touchdownin merkiksi. Numero 90. On tärkeät paikat sen syökkäykselle. Samaa juoksupeliä, ei yhtään heittopeliä. Nyt löytyy siellä. Kauhanen leikkaa linjan hienon kattakin tuonne oikealle suuntautuneesta. Varsin vakuuttavasti ensimmäisen neljänneksen ja Saintsin hallussa. Ja Saints lähtee nyt hakemaan heittopeliä ja sinne kulmaan haetaan Lottaa. Hakemaan tässä tosiaan. Ja komea heitto. Fade-kuva menee juuri. On vielä. Ja nyt lähdetään heittopeliä hakemaan jälleen Ahosen. Ja tällä kertaa ja Saints hyökkäyksellä mielellä. Ja Nuutiselle pallo keskustaa. Nuutinenhan puskee siitä lävitse. Pääseekö maalialueelle asti? Kyllä pääsee. Sieltä nousee kaksi kättä ylös. Touchdownin merkiksi. Ja näin sitten heittopeliä lähdetään tällä kertaa hakemaan. Ja Ahosta jälleen kerran sieltä maalialueen kulmasta. Ja pienen pomputuksen kautta Ahonenhan sen nappaa. Siinä oli kyllä kulmapuoli. Palautusasema tulisi kuitenkin olemaan vastustajoukkoilla hyvät. Ja näin Northern Lights lähtee sitten optionia pelaamaan vasemmalle ja todella huonosti pelasi siinä kyllä nyt ei rakentaa. Ja näin sitten mennään ihan maaliin asti Saints-puolustuksen toimesta. Aino Joro toimi pallon siinä ja juoksi maaliin asti. Nelli Karhu on nyt sitten tuolla myöskin siirretty. Ja näin heittopeliä lähdetään hakemaan ja nyt sinne haetaan sinne takakulmaan jälleen. Kukapa muukaan siellä sitä palloa kiinni ottaisi kuin heitto. Pallo annetaan Nuutiselle ja tällä kertaa hän kiertää, eli nimenomaan näin, eli tässä ajettiin. Ei ilmeisesti lähdetä kuitenkin kenttäpotku maaleihin, vaan Kolehmainen laittaa pallon ilmaan ja nyt oli hieno kuvio, oli siellä William Nuutinen juoksee tuollaisen lyhyemmän kuvion, eli sinne ja Tampere Saints, touchdown. Nelly Karhu. Kertaa kun se vaatii, että maalialueelle päästään. Ja näin pallo lyödäänkin Nuutisen kainaloon. Ja tuomariston käsimerkistä päätellen siellä tulee touchdown. Tässä juoksupainotteinen muodostelma, mutta katsotaan mitä sieltä tulee. Sieltä tulee jälleen tämä sama sweep-peli Miina Laukkaselle, joka kyllä löytää massiivisen aukon sieltä. Tämä oli tuttu peli Oulun puolustukselle aikaisemmin tältä päivältä, mutta sitä ei silti onnistuttu puolustamaan. Ja Laukkanen paitsi lisätä pisteitä taululle, niin myös tosiaankin hallita tuota pelikelloa, jotta Tampereelle jäisi mahdollisimman vähän aikaa. Mutta nyt yllättävä käänne tässä pelissä. Siellä syötön katko. Numero 41 Tampere Saints, Nona Vallasvaara ottaa asettaneet pallon paikalleen, niin tuo hyökkäyspelin pitää lähteä liikkeelle. Kolehmainen laittaa palloa ilmaan, Miina Laukkanen ottaa sen kiinni ja hän jatkaa juoksuaan. Hän ei mene kentältä ulos, vaan hän jatkaa juoksuaan. Ja touchdown Tampere Saints. Miina Laukkanen vahvalla kiinniotollaan ja vahvalla juoksullaan